Tervetuloa webinaariin ja aiheena mulla on tässä tämä Kiinteistö Oy Valkeantalon peruskorjaushankkeen esittely. Ja nimi on tosiaan Janne Halkki ja olen liittohallituksen jäsen ja sitten on myöskin tässä Kiinteistö Oy Valkeantalon hallituksessa Kuuloliiton edustajana. Ja miksi sitten ehkä tähän esittelyyn on Janne, sun ääni hävisi jostain syystä. Joku mykisti minut. Joo, nyt kuuluu. Joo, eli mun ääni tulee Juhan kautta. Mm. Näiden järjestelmä. Ja niin en tiedä mistä lähtien minut nykistettiin, mutta Joo, täällä oli varmaan sen takia joku kirjoitti, että Juhan ääni peittää Jannen äänen, eli jos siellä jollakin joku pystyy, en tiedä miksi pystyi äsken mykistämään Juhan, mutta älkää kukaan osallistuja mykistäkö toista. Me Kuuloliiton työntekijät tehdään sitä työtä, jos siihen on tarvetta. Ole hyvä, Janne, jatka vaan. Joo, eli peruskorjaushankkeen esittely oli aiheena ja alun perin oli annettu 40 minuuttia aikaa, niin siitä nyt muutama minuutti on huvennut tähän alkujärjestelyihin, niin eiköhän lähdetä liikkeelle. Kiinteistö Oy Valkeatalo yhtiönä on erilaisten järjestöjen omistama kiinteistöyhtiö. Sen toimialana on hallita rakennusta ja tonttia, jolle tämä rakennus on rakennettu. Nämä on siis yhtiön yhtiöjärjestyksestä, mikä tämän yhtiön toimenkuvaksi on määritelty. Tarkoitus on tarjota toimitiloja ja näitä järjestöjen toimintaa avustavia palveluja ja pääasiassa kuulovammaisten hyväksi toimiville järjestöille. Eli tämäkin on kirjattu sinne tämän kiinteistöyhtiön yhtiöjärjestykseen. Ja oleellista on myös se, että yhtiön ei tule tavoitella voittoa, eikä tämä yhtiö jaa osinkoa. Eli tässä yhtiöjärjestyksessäkin on tämmöinen yleishyödyllisyys jo perustamisvaiheessa sovittu. Luonnollisesti yhtiön tulee pitää rakennus hyvässä kunnossa ja korjata vauriot ja viat. Ja semmoinen on vielä erikseen sovittu, että nämä osakkeen omistajat, eli käytännössä pääasialliset käyttäjät tässä rakennuksessa vastaavat näiden sisäpintojen kunnossapidosta ja korjailuista. Siinä sitten tiivistetysti tämän kiinteistöyhtiön omistus ja hallinto. Omistajia on siis Kuurojen liitto, Kuuloliitto, Kuurojen palvelusäätiö ja kuulovammaisten lasten vanhempien liitto. Sen lisäksi tässä rakennuksessa toimii useita muita toimijoita, mutta ne tuolla myöhemmin. Ja siinä on näkyvillä myös yhtiön hallitus. Ja hallituksen puheenjohtaja on meidän Kuuloliiton toiminnanjohtaja Sanna Kaijanen varapuheenjohtajana.
Timo Heinola Kuurojen liitosta. Hallituksen jäseniä on siinä allekirjoittanut. Ja Kuurojen liiton toiminnanjohtaja Markku Jokinen ja Kuurojen palvelusäätiön toimitusjohtaja Pekka Räsänen. Ja kiinteistöllä on kiinteistöyhtiön toimitusjohtaja Kaarina Lindruun. Ja sen lisäksi kiinteistöyhtiöllä on luonnollisesti useita muita työntekijöitä. Valkeatalon rakennuksena, en lähde ihan kokonaan tuosta lukemaan, mutta semmoisia nostoja, että tämä on edesmenneen arkkitehtiprofessori Jaakko Laapotin suunnittelema. Ja muista valokuvista voitte päätellä, että melko massiivisesta rakennuskompleksista on kyse. Talossa toimii siis näiden edellä mainittujen varsinaisten osakkeenomistajien lisäksi muun muassa Kuuloliiton tytäryhtiö, Kuulokeskus Oy, Patajärjestöpalvelut Oy ja Kuuloauris Oy. Sen lisäksi tässä rakennuksessa toimii HUMAK, eli humanistinen ammattikorkeakoulu ja Kuurojen kansanopisto. Ja lisäksi yksi Helsingin kaupungin varhaiskasvatusyksiköistä, eli käytännössä päiväkoti. Ja siinä noita muita tunnuslukuja. No, tämän peruskorjaushankkeen toiminnallinen tarkastelu lähtee siitä, että rakennus on ollut vajaakäytöllä ihan siitä syystä, että näiden varsinaisten omistajien toiminta on muuttunut ja tilan tarpeet on vaihtuneet, ja tähän tavallaan vanhaan rakennuksen rakenteisiin on tarve tehdä muutoksia tämän johdosta. Tämän päälle vielä tämän rakennuksen järjestelmät, eli puhutaan niin sanotuista kiinteistöjärjestelmistä, eli käytännössä vesijohto, viemäröinti, ilmanvaihto on aika lailla vanhentuneet. Ja peruskorjaus mahdollistaisi rakennukselle, tälle rakennukselle sopivan käytön. Ja luonnollisesti olisi edellytys tämän rakennuksen kunnossa pysymiselle. No, tekninen tarkastelu lähtee siitä, että kuten sanoin, niin lämmitysjärjestelmät, vesijohto, viemäröinti, ilmanvaihtojärjestelmät on
pääosin alkuperäisiä. Eli aika lailla alkavat olemaan elinkaarensa päässä tai ainakin hyvin lähellä sitä. Kiinteistöön on tehty tämmöinen LVIA-kuntokartoitus joitakin vuosia sitten, jonka johdosta on havaittu, että vesi- ja viemärijärjestelmät on välttämässä kunnossa ja lämmönjakojärjestelmät tyydyttävässä kunnossa. Suurin ongelma meillä on ilmanvaihto. Eli koneet on teknisesti käytännössä ihan loppu. Ne on uusittava. Sitten tässä rakennuksessa on sellainen omituinen piirre tai ehkä sen rakennusaikansa tyypillinen piirre, että ilmanvaihdon jakokanavistona on käytetty ontelolaadaston onteloita. Jos tiedätte, mikä on ontelolaatta, niin ilmaa tässä talossa kuljetaan siellä laatan sisällä, eli sen betonisen ontelolaatan sisällä. Ja nämä ei ole luonnollisestikaan alun perin tähän tarkoitukseen suunniteltu, nämä kanavat, niin ne selkeästi vaikuttavat heikentävästi sisäilman laatu. Ja sitten toinen ongelma on se, että IV, eli ilmanvaihdon lämmitysjärjestelmä on samassa verkossa näiden huoneiden lämmitysjärjestelmien kanssa, jolloin sen säätäminen on erityisen haasteellista. Ja tämän lisäksi vielä on sellainen haaste, että rakennuksessa ei ole jäähdytysjärjestelmää, vaan sinne tänne on jälkiasennettu irrallisia jäähdytysyksiköitä. Ja nämä ei ole kiinteistöohjauksen piirissä. Eli näitä laitteita pitää kiertää säännöllisesti katsomassa, että ne toimii. Mutta jos paljon huonoa, niin jotain hyvääkin. Rakennus on pääasiassa betonia, joka luonnollisesti kestää hyvinkin säitä ja ilmastorasituksia. Ja nämä betonirakenteet on varsin hyvässä kunnossa. Ikkunat ja lämmöneristykset ei aivan täysin täytä nykyaikaisia lämmöneristysvaatimuksia. Ja joitakin yksittäisiä ikkunoita joudutaan tämän tästä vaihtamaan. Mutta suurin huolenaihe liittyy kevyisiin ja levymäisiin sen rakenteisiin, joissa on jo nyt havaittu pieniä kosteusvaurioita. Ja ennen kuin joku hätääntyy, niin kosteusvaurio ei automaattisesti tarkoita homeongelmaa, vaan homeongelma muodostuu vasta ajan kanssa. Eli vielä mitään älyttävää ei ole. Mutta luonnollisesti nämä huonot rakenteet tulee korjata.
tavoitteena peruskorjauksessa olisi saada sellaiset tilat, jotka kestää seuraavat 50 vuotta ja ovat muuntojoustavia, eli käyttötarkoitusta voitaisiin muuttaa kevyillä sisätilojen muokkauksilla. Lisäksi profiloiduttaisiin enemmän tämmöiseksi seminaaripaikaksi, jossa meillä olisi hyvät ja toimivat kokous- ja ravintolatilat sekä myös opetus- ja koulutustilat. Luonnollisesti palomääräykset ohjaa peruskorjausta, mutta ei niin, etteikö tämä rakennus tälläkin hetkellä jo täyttäisi vaatimuksia, mutta nykyaikaisemmat järjestelmät lisäävät luonnollisesti käyttäjien turvaa. Sen lisäksi me jouduttaisiin rakentaa yksi ilmanvaihdon konehuone lisää nykyisten lisäksi, jotta me saadaan tämän rakennuksen ilmanvaihto määrät vastaamaan nykyvaatimuksia. Ravintolakeittiö on meillä jäänyt vähän ajan saatossa happanemaan niin sanotusti. Siellä joudutaan tekemään jatkuvia korjaustöitä. Ja se vaatisi ihan perusteellisen täysremontin. Siellä tehdään käytännössä viikoittain jonkunlaista hätäkorjausta, että saadaan vettä tulemaan hanasta ja viemärivedet valumaan viemäreihin ja sähköä tulemaan töpselistä. Tavoitteena olisi, että kaikki vesijohdot ja viemärit uusittaisi niiltä osin, kun on välttämätöntä. Ilmanvaihdon osallahan tilanne on se, että se pitää rakentaa käytännössä alusta alkaen uudelleen, johtuen juuri tästä aiemmin mainitsemastani erikoisesta ratkaisusta. Sähköt luonnollisesti uusittaisiin aika lailla kokonaan nykyaikaisiin järjestelmiin ja käyttölaitteisiin. No, tätä peruskorjaushankettahan on luonnollisesti jonkun verran jo valmisteltu, jotta meillä on esittää omistajille jotain kättä pidempää ja toisaalta, jotta tälle hankkeelle on pystytty luomaan kustannusarvio. Ja tuossa on esitetty hankkeen organisaatiota. Siitä varmaan voitte itse lukea nämä LVIASJ tarkoittaa siis lämpövesi, ilmanvaihto, automaatio, sähkö ja jäähdytys. Automaatio, sähkö ja jäähdytys. Ja nämä suunnittelut sitten kilpailutetaan myöhemmin, sikäli mikäli tämä hankkeen liikkeelle panosta tehdään päätös. Ja tässä on kysymyksessä varsin mittava ja laaja korjaustyö, ja koska talo on käytössä koko ajan,
ja järjestöjen budjettivarat on aina hyvin tiukassa, niin tämän vuoksi tätä on esitetty toteutettavan niin sanottuna projektin johtopalveluna. Tarkoittaa käytännössä sitä, että projektia vetää projektinjohtokonsultti, joka kilpailuttaa jokaisen rakennusalan työt yksittäisinä hankintapaketteina ja myös valvoo niiden toteuttamista. Tällä tavoitellaan siis edullisinta mahdollista ratkaisua. Tämä on paljon toteutettu eri hankkeissa ja sille on puolesta puhujansa ja vastustajansa, mutta pääsääntöisesti tämä toteutusmuoto on aika työläs, mutta vastaavasti sillä saavutetaan yleensä parhaimmat kustannussäästöt. Aikataulusta siinä vähän sen haarukoitu, että missä järjestyksessä mitäkin. Eli ensimmäinen vaihe lähtisi käyntiin ensi kesänä. Ja siinä uusittaisi P-siiven ensimmäinen kerros kokonaisuudessaan. Auditorio siinä laajuudessa kuin voidaan. Ja kakkoskerroksesta niin sanottu kokouskeskus. Ja C-siivestä ensimmäinen kerros. Myös A-siivestä uusittaisiin kuulokeskuksen tiloja. Toisessa vaiheessa sitten toteutettaisiin keittiö- ja ravintolasali. Tämä olisi sitten heti tuon edellisen vaiheen perään. Ja sitten lokakuussa 2022 C-siiven 2-4 kerros, eli tämä tila, johon järjestöt tulisi sijoittumaan. Kustannusarviosta sitten. Tällä hetkellä ja siinä muodossa, kun se nyt paperilla on, tämän hankkeen kustannusarvio on noin 7,1 miljoonaa euroa. Ja tämä summa sisältää arvonlisäveron 24%. Summa jakautuu vaiheisiin diassa esitetyllä tavalla. Sen lisäksi hankesuunnitteluun rapia 2% ja yleisiin hallintokuluihin 1,5%. Miten tämä lysti sitten rahoitettaisiin? Eli se hankkeen varsinainen toteuttaja on tämä Kiinteistö Oy Valkeatalo. Ja rahoitus olisi pankkirahoitusta ja tämän lainan ottaa tämä kiinteistöyhtiö. Mutta pankilla on tähän omat ehtonsa ja yksi ehto on se, että suurimmat omistajat takaa tämän lainan omien
omistusosuuksiensa suhteessa. Tarkennan siis vielä, että lainan ottaa kiinteistöyhtiö Valkea Talo ja omistajat toimisivat vain lainarahoituksen takaajina. Takauspäätöksen käsittely tullaan tekemään tulevassa valtuuston kokouksessa. Ja tästä alkuperäisestä kustannusarviosta Kuuloliiton osuus olisi noin 3 miljoonaa euroa. Takaisinmaksu tapahtuisi rahoitusvastikkeilla, eli jokainen omistaja maksaa rahoitusvastiketta oman omistusosuudensa mukaisessa suhteessa. Ja Kuuloliiton osalta tuo maksu olisi vähän päälle 200 000 euroa vuodessa. Tämä on siis arvio ensimmäisille vuosille. Ja laina-aika tälle lainalle olisi noin 20 vuotta, eli tuo lyhennys muuttuu sitten ajan myötä riippuen siitä, että mikä on kulloinenkin korkotaso. Ja siinä näkyykin tuo ensimmäisten vuosien koron määrä suhteessa lainan lyhennykseen. 2 ensimmäistä vuotta olisi niin sanottua lyhennysvapaata, jonka jälkeen sitten sitä lainaa lähdetään lyhentämään. Miten sitten lähdetään liikkeelle? Hankesuunnitelma on hyväksytty jo kiinteistöyhtiön hallituksen kokouksessa. Hankesuunnitelman hyväksyminen ei vielä tarkoita sitä, että hanke olisi päätetty käynnistää, vaan hankesuunnitelma laaditaan, jotta päästään selville korjaustarpeen laajuudesta ja rahoitustarpeesta. Jos tämä hanke päätettäisiin toteuttaa näillä suunnitelmilla, mitä meillä nyt on, niin hankkeeseen nimettäisiin ohjausryhmä, joka ohjaa paitsi suunnittelua, mutta myös itse rakentamista. Ja investointipäätös on se, joka ratkaisee, lähdetäänkö tähän hankkeeseen ja missä laajuudessa. Tämän investointipäätöksen jälkeen vasta lähdetään laatimaan niin sanottuja toteutusvaiheen suunnitelmia. Ja ne laaditaan siinä laajuudessa, kuin on rahoitusta päätetty hakea. Ennen sitten tämän hankkeen käynnistämistä on tarve tehdä ennakkoon jo pieniä tilajärjestelyjä. Eli A-siiven osalta meillä on täällä iso
palvelinkeskus, joka tulee siirtää A-siipeen ja samaten koko rakennusta palveleva siivouskeskus tulee siirtää siihen samaan yhteyteen. Desiven osalta on jo tehty muutoksia Ulauriksen muuttaessa takaisin Valkean taloon. Ja kuten tuli sanottua, niin jotta tämä hanke lähtee ylipäätään liikkeelle, se vaatii jokaiselta omistajalta takauspäätöksen sellaiselle lainasummalle, että tämä hanke on mahdollista toteuttaa. Mikä tuo lainasumma sitten tulee olemaan, niin kuten luonnollista on, hankkeen edetessä asiat tulee selkeämmäksi ja tarkentuu, ja tuo rahoitustarvesumma tarkentuu tässä lähiviikkojen aikana vielä. Sitä mukaan, kun saadaan selville, että missä järjestyksessä näitä teknisiä järjestelmiä voidaan uusia ilman, että se merkittävästi haittaa rakennuksen käyttöä. Tähän loppuun siis vielä se, että esitetty rahoitus 7,1 miljoonaa on tämmöiselle korjaushankkeelle varsin tyypillinen, mutta koska rahoittajina olisivat järjestöt, niin tuo summa on aika suuri. Ja tällä hetkellä me lähestymme tätä hanketta sillä näkökulmalla, että yritämme haarukoida ensin sen, että mihin meillä on oikeasti varaa. Kuinka paljon me voidaan oikeasti vuositasolla lyhentää sitä lainaa. Ja sen perusteella sitten katsotaan, että mitä voitaisiin tehdä ja missä järjestyksessä. Yritin kirjaa aikataulun kiinni tuossa ja toivottavasti ei jäänyt mitään olennaista kertomatta. Toivottavasti kirjoitustulkitkin pysyy hyvin matkassa. Niin, ja vielä semmoinen tarkennus tuohon, että tuo valtuusto meillä käytännössä siis tekee päätöksen siitä lainan takauksesta, että kuinka paljon lainaa Kuuloliitto enimmillään takaa, mutta sen lopullisen lainan nostamispäätöksen tekee sitten kiinteistöyhtiön hallitus, koska lainanottajana on kiinteistöyhtiö. Ja se luonnollisesti tekee sen niissä puitteissa, mikä on tarve, eikä automaattisesti sen maksimimäärän mukaan, mitä ehkä lainan takaukset mahdollistaisi.
että meillä on kuitenkin siellä hallituksessakin huoli siitä, että nämä omistajajärjestöt pystyvät myös suoriutumaan näistä rahoitusvelvoitteista ja rahoitusvastikkeista tarkemmin. Näin. Mun osuus oikeastaan tässä vaiheessa oli tässä. Ja lopuksi sitten kootaan yhteen vähän kysymyksiä, joita voitte esittää sieltä chatin kautta. Ja jos jotakin hankkeeseen liittyen haluatte kysyä ihan henkilökohtaisesti, niin minun yhteystiedot löytyy sieltä Kuulaliiton sivuilta. Ei muuta kuin viestiä tai sähköpostia tulemaan. Mä käyn tässä lyhyesti läpi näitä kysymyksiä. Näitä tuli aika paljon. Täällä on ensinnäkin ihan kysytty tästä Valkeasta talosta, että mitä toimintoja tällä hetkellä on A, B ja C siivissä. Ja sitten kysytty tähän remonttiaikatauluun, että pitäisikö keittiö esimerkiksi remontoida ennen muita tiloja. Joo, mä voin vastata niihin. Mä en itse asiassa ihan tarkkaan pysty kyllä kertoa, että mitä toimintoja on ABC-siivissä. Et mulle nämä tilojen toimijat ei ole niin tuttuja, että jos niihin osaa joku muu vastata. Mutta pitäisikö keittiö remontoida ensin, niin tätä on pyöritelty tässä edes kahtaalleen, että kumpi on tärkeämpi saada kokous. Keskus ensin kuntoon vai se keittiö, ja nämä kulkee aika rinta rinnan. Nämä on vaiheistettu erilleen sen takia, että keittiöllä ja näillä seminaaritiloilla on se aktiivisin käyttövaihe vähän eri. Eli keittiö on tavallaan remontoitavissa parhaiten silloin, kun kouluja ja kursseja ei ole käynnissä. Ja kokouskeskuksen aktiivisin käyttö menee osittain tämän kanssa päällekkäin. Ja sitten toinen näkökulma siinä on se, että tämä kokouskeskuksen kautta auditorion remontointi vaatii siis oman IV-konehuoneen rakentamisen ja on siksi varsin mittava ja luonteeltaan haasteellinen, että sen aikana ei tavallaan uskalleta ehkä lähteä kerralla liian laajasti sitä remonttia sitten tekemään, koska käytännössähän joudutaan kaikki paikat, jossa remonttia tehdään, niin poistamaan käytöstä. Minä voisin vastata tuohon siipiasiaan, eli A-siivessä, missä olemme nyt tällä hetkellä, toimii pääsääntöisesti Kuurojen liitto ja Kuuloliitto. Ja lisäksi Kuuloliitto on vuokrannut tästä A-siivestä tiloja muun muassa Vata-järjestöpalvelu Oy:lle ja kiinteistöyhtiölle sekä Lapsi ry:lle. Sitten tässä A-siivessä on myös kuulovammaisten lasten vanhempien liitto ja Kuurojen palvelusäätiö. Muistaakseni nyt B-siipi tarkoittaa tuota aluetta, missä on HUMAK, eli humanistinen ammattikorkeakoulu.
C-siivessä on majoitustiloja ja Kuurojen kansanopiston tiloja. Siellä on myös Kuuloliiton majoitustiloja, eli majoitushuoneita, joista osa on tällä hetkellä tyhjänä ja odottaa tätä peruskorjausremontin päätöksiä. D-siipi, siellä toimii Helsingin kaupungin varhaiskasvatusyksikkö sekä nyt ensi viikosta alkaen toi Kuulo Auris. Rahoituksen järjestely on tapahtunut kiinteistöyhtiön toimihenkilöiden toimesta ja tämmöistä vaihtoehtoa ei ole siinä nostettu esille, niin käytännössä me viedään viestiä sinne, että onko tämmöistä vaihtoehtoa tutkittu. Julkisen rahoituksen kanssa on omat haasteensa, niin kuin tiedätte, siihen liittyy valtavasti velvoitteita. Ja sitten täytyy muistaa, että tämä Valkean talon rakentaminen aikoinaan on jo kertaalleen rahoitettu julkisilla varoilla. Melkein käytännössä kokonaan noin 90% on julkista rahaa käytetty, niin on erittäin epätodennäköistä, että me enää saisimme julkista rahaa tämän peruskorjaukseen. Se ei estä toki kysymästä sitä, mutta näin niin kuin taustatiedoksi. Sitten on kysytty, että mikä on riski, että kustannuksille käy kuten Olympiastadionille? Aina kun saneerataan jotakin, niin se vaatii todella ammattitaitoista ja tarkkaa valvontaa. Paitsi sen työn laadun suhteen, mutta myös sen taloudellisen toteutuman suhteen. Ja tämä hanke ei tee poikkeusta siinä. Eli kun on kysymys näin iäkkäästä rakennuksesta kuin tämä on, ja näin heikkoon kuntoon päässeestä rakennuksesta, niin se valvonnan tärkeys entisestään korostuu. Sitten on kysytty, miten liitto maksaa lainansa pois. No ensinnäkin liitto ei ota lainaa, vaan lainan ottaa kiinteistöyhtiö. Ja tämän lainan takaisinmaksu hoidetaan rahoitusvastikkeilla, joita maksavat kaikki osakkeen omistajat. Menemättä tarkemmin yksityiskohtiin, niin tämä rahoitusvastike tulee maksaa liiton omilla varoilla. Sanna voi tarvittaessa tarkentaa, mistä nuo varat sitten voisivat muodostua, mutta se laina ei tule liiton taseeseen, vaan kiinteistöyhtiön vastuulle. Ja liitto on siinä takausvastuussa. Joo, sen verran voin tarkentaa, eli alustavissa suunnitelmissa tämän niin kuin lainan rahoitusvastikkeet maksetaan tietenkin niin sanotusta omasta rahasta, eli
STEAn myöntämiä avustuksia ei voida käyttää peruskorjauskustannuksiin. Käytännössä tämä rahoitus muodostuisi näistä vuokratuotoista tämän Valkean talon osalta, jotka on arvioitu kasvavan sitä mukaan, kun tämä remontti edistyy ja talon kunto paranee. Lisäksi rahoitukseen on suunniteltu myös meidän Kuuloliiton muiden asuntojen vuokratuottoja sekä tytär- ja osaomistusyhtiöiden osinkoja. Pääsääntöisesti muodostuu omasta rahoituksesta. Myös tietenkin varainhankinta on yksi merkittävä rahoituksen lähde tässä kohtaa. Joo, ja siinä varainhankinnassa pitää muistaa se, että osa niistä varainhankinnan tuotoista on jo korvamerkitty johonkin käyttöön, jolloin niitäkään kaikkia ei voida käyttää tähän. Sitten on kysytty, että voiko liitto myydä omaisuutensa kiinteistösijoittajille. Niin teoriassa kyllä voi, jos vain ostaja löytyy. Se, että tässä kunnossa olevaa näin massiivista rakennuskompleksia joku lähtisi ostamaan, niin hinta, no en ole kiinteistökaupan asiantuntija, joten en lähde arvioimaan, mikä se hinta tulisi olla, mutta meillä on se tilanne tällä hetkellä, että tämän kiinteistön arvo meidän taseessa, eli liiton taseessa, on paljon suurempi kuin mikä on sen reaaliarvo. Näin on päässyt käymään siitä syystä, että tätä rakennuskompleksia ei ole pidetty riittävästi kunnossa ja se on päässyt rapistumaan ja järjestelmät vanhenemaan. Lähtökohtaisesti arvioisin itse niin, että jotain korjaustoimenpiteitä tulee tehdä ennen kuin kukaan ulkopuolinen tästä rakennuksesta kiinnostuisi sijoitusmielessä. Korjaustyöt tulisi maksaa kuitenkin saman verran kuin mitä nyt on arvioitu, ja nämä korjaustyöt tulisi sitten tämän kiinteistösijoittajan saada sieltä vuokratuottojen kautta, jolloin nämä neliövuokrat ei olisi kilpailukykyisiä. Sitten on kysytty, että voidaanko tilat vuokrata. Kyllä voidaan, ja näin on tehtykin. Käsittääkseni meillä ei ihan hirveästi enää ole edes tyhjiä tiloja. Joo, tähän tarkennus. Eli Kuuloliitto omistaa osakkeita, joilla hallinnoidaan noin 2700 neliötä tässä kiinteistössä. Ja osa näistä tiloista on pommisuojia, varastoja, kellareita. Osa on meidän omassa käytössä ja sitten osa on vuokrattu ulospäin. Tällä hetkellä tilanne näyttää ihan positiiviselta sen suhteen, että
olemme saaneet vuokrattua näitä meidän tyhjänä olevia tiloja aika paljon eteenpäin. Toki vielä on yksittäisiä huoneita, Kuuloliiton omat saunatilat muun muassa ja pesuhuoneet ja tämmöiset on vielä vuokraamatta, kuten myös osa majoitushuoneista. Mutta aika hyvä vuokrausaste on tällä hetkellä. Sitten on kysytty, että miten käy auditorion, kun suunniteltu teatteria varten? Niin nyt tehdyissä alustavissa suunnitelmissa auditorio säilyy, mutta se näyttämön taustaosa varattaisi muuhun käyttöön. Eli siihen rakennettaisiin kiinteä seinä ja se takaosa varattaisiin teknisille järjestelmille ja varastotiloiksi. Sitten on esitetty kysymys, että onko hinnoissa yllätysvaraus. Niin lähtökohtaisesti kustannusarviota laadittaessa, varsinkin kun kysymyksessä on saneerauskohde, niin lisä- ja muutostöille tulee varata tietynlainen osuus tästä rahoituksesta. Tämän määrästä on yhtä monta mielipidettä kuin on asiantuntijaa. Mutta tämän kokoisessa hankkeessa sanoisin, että 5-10% on minimi, mitä tulee varata niin sanottuille yllätyksille. Sitten on kysytty, että onko tontti vuokralla? Kyllä on. Tämä on Helsingin kaupungin vuokratontti. Muistaakseni noin 16 000 neliöä. Tuossa oli kysymykset, mitä meille on ehditty ylöskirjoittaa. Onko meillä chatti-ikkunassa uusia? On kysytty, että antaako kaupunki alennusta rakennusajaksi. En tunne Helsingin kaupungin käytäntöä, mutta nyt hyyty kirjoitustulkkaus. Eli en tunne Helsingin kaupungin käytäntöä, mutta pääsääntöisesti niin, että mikäli rakennus on käytettävissä, niin silloin alennusta ei anneta. Voi olla, että Helsingin kaupungilla on hövelimpi käytäntö. Kuinka pitkä on tontin vuokrasopimus? En muista tarkalleen, mutta on pitkä ja sisältää kyllä edelleen vuokrausmahdollisuuden.